ensimmäinen ostamani savikiekko oli Tommy Sleepers Pirni Britannian vastine Elvis Presleylle ja sitten hankin Bobby Hallin Bussi San Suen. Ensimmäinen pitkäsoitto albumini oli The Bobby Holly Story, jonka hankin juuri hänen kokoelminsa jälkeen. Näin hänet itse asiassa kaikkialla nyt Berliinin toverissa. Siitä muuten perkele mäkeen. Mä ikäinen minä olen näin Bobby Hallin livenä kelatkaa. Täytyy joka tapauksessa sanoa, että katuuskottavuuteni on tahraton. Kesti kauan ennen kuin ostin Elvis Presley-levyn. Ensimmäinen oli muistaakseni Don't Be Cray, hänen tyylinsä ja lookinsa. Lookinsa oli mahtava, hän oli tosiaan ainutlaatuinen, mutta minua hän oli huonompi kuin Bobby Halley ja Ogerman. Siinä oli, että hänellä oli todella mautonta B-puoli. Levy olivat nimittäin niin aikoihin erilaisia. Älppäri saattoi olla kokoelma kuudesta viimeisestä hittisinkusta ja niiden B-puolet. Elvis Presley oli siis perseestä. Hän alkoi tehdä kunnon B-puoli liveä vasta I By You jälkeen. Bobby Halley ei mielestäni koskaan levyttänyt huonoa kappaletta. Eddie Corhardinkin oli idolini. Hänellä oli tapana paiskia duunia erittäin eräällä studiolla Hollywoodissa ja joku lopetti tunnin etuajassa. Hän syöksyi sisään ja teki levyn. Hänellä oli myös tapana levyttää ja tuottaa kaikki omat biisinsä. Hän oli ensimmäinen, joka teki varsin neuvokas kundi. Oli aikoinsa mennä katsomaan häntä hänen Britannian rundia. Todella toisella puoliskolla, mutta sitten hän joutui Bristolissa siihen onnettomuuteen, jossa hän kuoli. Muistan olleeni kauhistunut. Se oli valtava strategia rockin rollille. Hän oli Holley, olivat ne, jotka inspiroivat minua soittamaan kitaraa. Päätin tarttua kitaraan osittain musiikin vuoksi, mutta tytöt olivat ainakin 60 personalistin syynä haluta soittaa, tai jos tajusin kouluvuoden lopulla, kuinka uskomattoman pillumagneetteja kitarat olivat. 21 ja 20, joo. Kun koneet olivat ohi, jouduimme viikoksi loukkuun luokkahuoneeseen ilman mitään tekemistä. Eräs kundi toi kitaran. Hän ei osannut soittaa sitä, mutta naiset ymmärsivät hänen välittömästi. Jep, toi näyttää makeelta. Kelasin äidilleni. On vanha havaijilaiskitara, joka roikkui komeasti seinällä. Hän oli soittanut sitä ollessaan lapsi. Hänen veljensä oli soittanut banjoa. Ei ollut kaukana siitä, kun hajavillaiskitarat olivat olleet todella suosittuja. Ne olivat Lap Street-kitaroita, joissa oli leveä kaula ja korkea nauha. Kyseisen kitaran näytti tosi fiksulta ja oli koristettuja simpukoisin. Se oli minulle oikea onnen kantamoinen. Vuonna 1970
1957 kovinkaan monella ei lojunut kotona kitaraa. Niinpä minä raahasin sen vitun vehkeen kouluun. Minäkään en osannut soittaa sitä, mutta naiset ympäröivät minua saman tien. Se tosiaan toimi. Se oli ainoa asia, jotka oli onnistunut niin nopeasti elämäni aikana. Sen koommin en katsellut taakseni. Lopulta tajusin, että tytöt odottivat minua soittavan sitä, joten opettelin itsekseni, mikäli oli melkein tuskallista, koska haijaveläiskitaran kielet oli vain niin korkealla. Kun olin 15, menin luokkaretkelle Pariisiin. Olin opettellut soittamaan Rock Around the Clock, joten soitin sitä 3 tunnin ajan eräänä iltana, vaikka olin juuri miltei leikannut etusormeni irti kääntöveitsellä, joka kieltäytyi toimimasta. Halusin mallailla tavalla. Vuodatin verta kitaralleni ja se oli mimmien mielestä käsittämättömän makeeta. Oli kai vähän niin kuin Sinox-soturi, joka menee heinikkoon ja tappaa karhun paljain käsin tai jotain sinne päin. Vuodatin verta heidän vuokseen. Kotona äitini, isäpuoleni tiesivät tarkalleen, mitä minulla oli mielessä, ja se oli päivän selvä. He näkivät jatkuvan mimmien virran. Autotalli oli muuttunut asuntolaksi, joissa asuin olla itsekseni, ja vein tytöt sinne isäpuolelleni. Isäpuoleltani oli tapana tulla sisään ja napata minut kiinni rysän päältä. Hän sai minut kiinni niin monta kertaa, että olin vitun naurettavaa. Hän oli varmaan tirkistelijä. Tiedätkö, että olet tuon tytön päällä? Hänellä oli tapana huutaa. Kyllä, vittu, minä tiedän, mitä olen tytön päällä, vastasin. Tekisin sitä teet. Näin. Kohta mä saan kahvia. Sitten jatketaan hetken päästä. Vielä vähän menee. Minut erotettiin koulusta vähän ennen Pariisin matkan jälkeen. Olin linsannut koulusta kahden kaverin kanssa. Menimme junalla saaren toiselle puolelle iltapäiväksi ja tulimme takaisin juuri ajoissa ehtiäksemme bussilla kotiin, mutta oli juuri meidän mäihämme, että jotkut rinnakkaisluokan kusipäät huomasivat meidät laiturilla ja kantelivat meistä. Vasikoita löytyy aina vai mitä? Niinpä minut vietiin rehtorin puheille. Hän oli täydellinen idiootti ja tyhjän toimittaja. Luulin, että hänestä tuli rehtori, koska hän oli niin vanha rauhan tuomariksi. Hän saatana pakotti minut kansliaan 2 viikon ajaksi ikäinen päivä välitunnin aikojen ja yritti minua rauhoittaa minua. Siksi Holyheadin poika näki minut, kuin juna kääntyi toiseen suuntaan ja hän sanoi: "Se en ollut minä, sör." Intti vastaan: "Minä en ollut siellä." Opin valehtelemaan tuon jupakan yhteydessä, kun kuri opettaa myös valehtelemaan. Koska jos ei valehtele, on polviaan myöten kusessa. Valehtelemaan, koska... Näin. Tiivistääksemme pitkän tarinan, hän alkoi antaa minulle ripaskaa 2 kepiniskua kummallekin kädelle. Muistakaa, että tämä tapahtuu juuri sen jälkeen, kun olit
telonut itseni siellä kääntöveitsellä Pariisissa. Olin kestänyt ikuisuuksia ennen kuin haava oli parantunut, alkanut parantua. Teillä taitaa olla kokemusta siitä, miten sellainen haava vuotavat. Aina kun lyö puun, veri suihkuaa vitun suoraan huoneen toiselle puolelle. Olin varmaan menettänyt puolellisen verta siihen mennessä, niin käy. Niinpä kysyin rehtorilta, voisiko minä saada 4 yhdellä kädellä tämä mun sormen takia, mutta ei käy laatuun. Hän seisoi siinä tunteettomana, vaati minua nostamaan käteni ja läps, verta ruiskui saatanan ympäriinsä ja sitten hän sanoi aivan niin kuin mitään ei olisi tapahtunut. Nosta toinen käsi. Kusipää miten joten, kun keppi laskeutui kädestäni, riuhtaisin häneltä ja suonin sillä hänen pääkoppaansa. Ymmärrät, ettemme enää kaipaa läsnäoloasi täällä. Hän mulkoi minua vihaisesti. Eipä ollut muutenkaan aikaa tulla, ilmoitin. Se sanoi taannoin häivyin. Mutta hän oli oikeassa. Pysyttelin poissa, eivätkä he vaatineet minua tilille lintsaamisesta. Koulu oli muutenkin jäljellä enää 5 vuotta. En kertonut vanhemmille, olin lähteväni joka aamu kouluun ja tulin aina illalla takaisin. Menin ratsastuskoululle ja työskentelin rannalla hevosten parissa, mutta lopulta sain 2 duunia. Toinen oli talomaalari Protvinsprayn nimisen homokodin apurina. Minkä niminen, hinteille aivan täydellinen. Hän ei kuitenkaan koskaan ymmärtänyt iskeä minua. Hän jahtasi hyvännäköisiä kavereitani. Kolin porvista, minkä oli melkoinen mielissään. Sitten annoin hänen ymmärtää, kolin maalata täällä teidän kanssa, herra Brownswood. Minä menen yläkertaan, ja Colin mutisi vaiveasti. Murkku. Sitten siirrymme saarelta maatilalle Konviin vuoriston Valesin rannikolla. Juuri siellä opin olemaan yksin ja pitämään siitä. Minulla oli tapana vaellella pellolla lammaskoiran kanssa. Minulla ei ollut nykyisinkään mitään yksin oloa vastaan. Ihmisistä se on outoa, mutta minusta yksin olo on mukavaa. Isäpuoleni hankki minulle niihin aikoihin duunipaikan tehtaasta, joka valmisti hoppointipesukoneita. Jokainen työskenteli vain yhden koneen parissa. Minä olin ensimmäisten joukossa liukuhihnalla. Tehtävänä oli ottaa 4 pientä messinkimutteria puolitoista ne joidenkin vehkeeseen, minkä jälkeen tuosta laskeutui kone, jonka teki levyn sen kylkeen. Sitten piti irrottaa palasia ja heitellä ne valtavaan laatikkoon. Niin piti tehdä 1500, ja kun sain erän valmiiksi ja todella tunsinsa saaneensa jotain aikaiseksi, joku tuli jo
nyysi ne ja antoi tyhjän kodin. Jos on yhtään älliä, tuollaisia duunia ei voi tehdä, se on mahdotonta, koska se veisi vitun järjen. En tiedä, miten ne tyypit pystyvät siihen. Ehkä he painavat tietoisesti aivonsa narikkaan, koska heillä ei ole velvollisuuksia. Kaikki tuntemani tyypit, jotka ovat lähteneet kotoa etsimään jotain parempaa, päätyvät tulemaan takaisin. Minulla oli muita suunnitelmia elämän varrelle, niinpä kasvatin tukkani niin pitkäksi, että sain potkut tehtaasta. Ja pysytelin poissa. Nääntyisin vitun ensimmäisen nälkään, kun menisin takaisin. Olen hyvin onnekas ja etuoikeutettu, koska onnistuin pakenemaan sieltä.